Luemme Johanneksen evankeliumin 5. luvusta, jakeen 44, jossa Jeesus sanoo ja puhuu eräille juutalaisille: kuinka te voisitte uskoa te, jotka otatte vastaan kunniaa toinen toiseltanne, ettekä etsi sitä kunniaa, mikä tulee häneltä, joka yksin on Jumala? Nyt tässä on kysymys uskosta. Ja kun on kysymys uskosta, niin on selvää, että me tarvitsemme sitä. Jos ajatellaan vaikka hebrealaiskirjeessä, mitä kaikkea uskon kautta tapahtunut on Raamatun lehdillä, täällä sanotaan näin: ensin, että uskon kautta me ymmärrämme. Siis jos meillä ei ole uskoa, me emme ymmärrä oikealla tavalla asioita. Me tarvitsemme uskoa. Me tarvitsemme uskoa, niin kuin Aabelista sanottiin, että Jumala antoi todistuksen hänelle, hänen uhrilahjoistansa, siitä, että hän oli otollinen. Hän sai todistuksen uskon kautta. Uskon kautta Abraham oli kuulijainen. Uskon kautta Saara sai voimaa perheen perustamiseen. Uskon kautta Jaakob siunasi poikansa ja siunasi vielä Faaraonkin. Aina sitä voi siunailla, mutta hän siunasi erityisesti sellaisella siunauksella, joka on meidän päiviimme asti toimivaa. On eri asia siunata vaan ja eri asia siunata Herran nimessä sillä tavalla, että todella ihminen tulee siunatuksi. Uskon kautta Mooses kieltäytyi syntielämästä ja monista muista asioista. Uskon kautta on mahdoton, ellei ole uskoa, niin on mahdoton olla otollinen, näin Raamattu sanoo. Me nähdään, että usko on äärimmäisen keskeinen asia. No, me tämän tiedämme, mutta on tekijöitä elämässämme, jotka lisäävät uskoa, ja tekijöitä, jotka vähentävät tai suorastaan romuttavat sitä. Jos me ensin lähdetään liikkeelle siitä, mikä lisää uskoa. Ensimmäiseksi uskon syntymiseksi aina tarvitaan, että Jumala puhuu jotakin. Ei oikeastaan voi olla uskoa sellaista, jossa ei olisi jotain Jumalan ilmoitusta hänestä itsestänsä. Täällä sanotaan hebrealaisten 11.7. Uskon kautta rakensi Noa saatuaan ilmoituksen siitä, mitä tuleva oli. Me tarvitsemme, että Jumala ilmoittaa jotakin, Jumala puhuu jotakin. Roomalaiskirjeessä sanotaan, että usko tulee Kristuksen sanan kuulemisesta. Vielä sanotaan siellä Johannes 10.27. Minun lampaani kuulevat minun ääntäni ja ne seuraavat minua. Ei voi seurata Jeesusta, ellei ole uskoa. Monta kertaa joutuu ottaa sellaisia uskon askeleita, uskon hyppyjä, voi sanoa näin. Ja sitä ei voi olla, ellei Jumala puhu jotain. En olisi ikinä uskaltanut ottaa määrättyjä askeleita elämässäni, jos ei Jumala olisi puhunut. Me tarvitsemme uskoa elämäämme sitä, että Jumala ilmoittaa itseensä ja puhuu meille. Hän puhuu Jumalan sanassa, hän puhuu monellakin tavalla, Raamattu sanoo, Jumala puhuu tavalla tai toisella. Siis uskon kannalta on äärimmäisen tärkeää kuulla, mitä Jumala puhuu. Eikö niin? Kyllä se usein on niin, että Jumala puhuu, mutta kuulopuolella on sitä heikompaa. Me emme aina halua kuulla, jos Jumala puhuu meille kiusallisista asioista, joista me ei tykätä. Me mielellään sysätään sivuun. Tulee mieleen, mä oon täällä joskus tainnut kertoa, ja ainakin Lahdessa, kun hyvä ystäväni saarnaaja Joonas Kelottijärvi aikanaan tuolla Lapissa, hän asui Enontekiöllä ja on itse saamelainen, ja
nyt on jo taivaassa, mutta Joonas sitten oli vähän myrkinyt seurakuntaan ja meinasi, että nythän höyhentää sen seurakunnan ja saarnaa sitten oikein sellaisen kipakan saarnan niille. Ja hän valmisti oikein semmoisen, että tuntuu. Ja sitten Jumala alkoi puhua hänelle, että Joonas saarnaa tänään taivaasta. Ja Joonas yritti väistää sitä ääntä, mutta Jumala puhui aina vaan kovempiäänisesti, ettei voinut enää ikään kuin unohtaa sitä, vaan sitten Joonas sanoi, että en puhu. Minulla on toinen sanoma. Vaikka Jumala sanoi, että puhutaan, en puhu. Nämä muuten rehelliset ihmiset, niitä Jumala usein käyttää. No sitten Herra ei antanut vieläkään periksi ja kysyi, että no miksi et puhu taivaasta? En ole taivastuulella. Sekin voi estää tätä sanan kuulemista, kuulkaa. Mutta sitten Joonas taipui kuitenkin ja oliko se 6 ihmistä, kun tuli uskoon siinä kokouksessa. Aamen. Kyllä kannatti taipua. Eikö se ole? Me tarvitsemme kuulla Herran sanaa. Nyt sitten usko myöskin edellyttää pyhällä hengellä täyttymistä. Voi sanoa, että mitä korkeammalla hengen virta on meidän elämässämme, sen enemmän meillä myöskin on uskoa. Usko ei ole ihmisestä lähtöisin oleva asia, se on pyhän hengen synnyttämä. Täällä sanotaan näistä Jumalan palvelijoista apostolien teoissa useampaankin kertaan näin, niin kuin apostolien teo 6.5 puhuu esimerkiksi Stefanuksesta, että he valitsivat diakoniksi Stefanuksen miehen, joka oli täynnä uskoa ja pyhää henkeä. Voi veljet, kuulkaa, olisi valtava, jos olisi paljon sellaisia uskovia, jotka on täynnä uskoa ja pyhää henkeä. Kyllä Jumalan valtakunnan työ menisi komeasti eteenpäin. Apostolien teot 11 jakeesta 22 sanotaan näin. Kun Antiokiassa oli ollut herätys, niin sanotaan sanoma heistä tuli Jerusalemin seurakunnan korviin ja he lähettivät Barnabaan Antiokiaan. Kun hän saapui sinne ja näki Jumalan armon, niin hän iloitsi ja kehotti kaikkia vakaalla sydämellä pysymään Herrassa. Sillä hän, siis tämä Barnabas, oli hyvä mies, täynnä pyhää henkeä ja uskoa. Me nähdään, että pyhä henki ja usko kulkevat ikään kuin käsi kädessä, sillä pyhä henki on uskon henki. Niin kuin täällä sanotaan toinen korintolaisten 4:13, koska meillä on sama uskon henki isolla hoolla, niin kuin kirjoitettu on, minä uskon, sen tähden minä puhun. Kun pyhä henki virtaa meidän sisäisessä maailmassa korkealla niin sanotusti, niin meillä on uskon henki. Tehän muistatte Kaalebin ja Joosuan, niillä oli myöskin se henki, eikö niin? Vaan se seurakuntaelämässä joskus näkee, että jotkut mittailee kaikki asiat vaan jollain laskukoneella, että voiko tämän tehdä tai ei. Minua ärsyttää se. Meidän ei tarvitse tietää kuin yksi asia, onko se Jumalan tahto tai ei. Aamen. Joka asiassa on näin. Loppujen lopuksi meidän kaikki muu on sivuseikkaa. Meidän täytyy vain tietää, onko se Jumalan tahto. Ja jos joku asia Jumalan tahto ja me toimimme sen mukaan, niin tiedä se, että aina käy hyvin. Aamen. Vaikka olisi taisteluitakin, niin käy silti hyvin. Edelleen pyhä henki on myöskin vapauden henki, niin kuin täällä sanotaan, missä Herran henki on, siinä on vapaus.
Siinä on vapautta syntielämästä, siinä on myöskin vapautta lainalaisuudesta ja kaikista, voisiko sanoa, inhimillisistä säännöistä ja perinnäissäännöistä ja muista tämmöisistä. Kun Herran henki saa toimia, se on silloin vapaus. Ja niistä irrottautuminen vaatii aina uskoa. Kyllä Pietarille oli tiukkaa, kuulkaa, mennä Korneliuksen kotiin, koska perinnäissääntö sanoi, ettei hän saisi mennä. Jumalan henki joutui viemään hänet ihan hurmoksiin asti. Ja hänelle näytettiin ilmestyksessä oikein, että mene vaan arvelematta niiden miesten mukana, jotka tulee sua hakemaan. Vaikka se oli vastoin juutalaisten perinnäissääntöä. Seurakunnissakin voi olla kaiken näköistä, missä saa olla tarkkana, ettei sitten tällaiset meidän perinnäissäännöt sido meitä. Riittää, kun noudatetaan sanaa. Aamen. Eiks niin? Pyhä henki myös kirkastaa Jeesusta, niin kuin siellä sanotaan Johannes 16:14. Jos Jeesus kirkastuu, kuulkaa meille, niin siinä väistämättä syntyy uskoa. Eikö niin? Koska Jeesuksen läsnäolo synnyttää aina uskoa. Kiitos Jumalalle. Edelleen voidaan sanoa yksi asia, mikä on äärimmäisen tärkeä ja johon olen tullut, mitä vanhemmaksi tulen, niin sitä enempi ymmärtämään tämän roomalaisten 4:16 sanotaan. Sen tähden se on uskosta, että se olisi armosta. Armolla ja uskolla on keskenäinen side. Aina jos joudutaan jollain lailla pois armon alaisuudesta hengellisessä elämässä, niin varsinaisesti se usko henki aina rupeaa laskemaan. Silloin ihmisen oma toiminta alkaa korvata sitä uskoa. Ja ihmisen täytyy kontrolloida kaikkea, jos joku saarnaajakin on menettänyt uskon. En puhu sillä lailla, ettei hän olisi uskossa, mutta hänellä ei toimi enää silleen niin kuin uskon johdattamana. Niin se on koko ajan, että kaikki menee pieleen, jos en mä saa nyt hoitaa tätä asiaa. Ymmärrättekö, mitä mä ajan takaa? Mä oon nähnyt näitä monta kertaa. Heti jos alkaa menee vähän niin kuin lainalaisuuden puolelle, niin kaikki langat täytyy saada hyppysiinsä. Koskee luota Jumalaan. Paavalihan jätti ne Herra armon varaa aina vaan. Ei se sinne jäänyt kupeksi lopuksikäänsä yhteen seurakuntaan, että hän nyt on se, jonka varassa tämä seisoo tai kaatuu. Koska se ei seisonut eikä kaatunut Paavalin varassa, vaan Herran varassa. Eikö niin? Meidän täytyy voida luottaa. Jotkut taas sitten on sellaisia, että yrittää pyhittää kaikkia vastakääntyneitä epätoivoisesti ja opettaa niitä niin silmät ja suut täyteen, että ne nitkahtaa jo siihen kerta kaikkiaan. Eikä yhtään niin kuin sitä uskoa, että antaa nyt Jumalankin vähän toimia. Eikö niin? Tai minä sanoisin, että Jumalan täytyisi saada paljon toimia. Tämä ei tarkoita, että ei tule opettaa, mutta te ymmärrätte semmoista kontrolloivaa opetusta, niin se tappaa hengen, se on varma asia. No niin, mutta nyt mä tuun siihen sanankohtaan ja palaan siihen, mikä on yllättäen sellainen hyvin merkittävä. Tulkaa nyt rohkeasti vaan Hanna ja Maita tänne etupenkille, tää on varattu teille. Ei on pitänyt laukkua ihan teitä varten siinä. Joo. Siis nyt sanotaan, että kuin te voisitte uskoa, kuuntele tarkoin, tää on ihan tärkeä, mä uskon, tää on ihan profetaalinen sana. Kuinka te voisitte uskoa te, jotka otatte vastaan kunniaa toinen toiselta? Siis uskoa typistävä tai suorastaan
riistävä asia on se, että jos me olemme sillä tavalla sidoksissa ihmisiin, että meillä on jonkunlainen tarve saada kunniaa ihmisiin, silloin ei kukaan voi olla loppupelissä oikein Jumalan ihminen. Aamen. Voi olla uskossa, mutta voi olla, että ei se usko ole sitä, mitä sen pitäisi. Mulla on tällainen vähän niin kuin, niin siinä, minkä tähden se on näin? Se on sen tähden, että Raamattu sanoo näin, että hänen, siis Jeesuksen tulee kasvaa, mutta minun vähentää. Ja silloin, jos me tavoittelemme kunniaa ihmisiltä, niin kuka siinä kasvaa, Herra vai me? Eikö se ole ihan itsestään selvää? Se vähentää Jeesusta ja lisää meitä, kun pitäisi olla just päinvastoin. Herran pitää lisääntyä, kasvaa suuremmaksi meidän elämässämme. Ja meidän itsemme täytyisi päästä aina vaan enemmän niin kuin sinne johonkin takanäyttämölle. Eikö niin? Kyllä sen verran, mitä mä oon ollut mukana semmoisissa, voi sanoa jonkunlaisissa herätyksissäkin, niin eniten on ällistyttänyt se, että miten se Jumala voi toimia. Ja itse on niin kuin tavallaan sivusta katsoja ihan siihen, mitä Jumala tekee. Mä taisin mainita, oliko se täällä vai missä, niin kun löytää kunnon onkipaikan, niin mä muistan kerrankin tuolla Venäjän Karjalassa löysin sellaisen, että kun madot loppu, mä huomasin, että ne rupeaa loppu kesken. Ahventa tuli koko ajan, vaan aina kun heitti, niin aina nousi. Ei se siitä johtunut, mä olin niin hyvä kalamies. Mä sit jo aloin typistää matojakin, eli lopulta näin tommosia puolen sentin mittaisia, jotka justi jossain siihen koukkuun jollain lailla kiinni ja heitti, niin aina vaan kalaa tulee. Niin se on vähän silleen, kun Jumala lähtee toimimaan, niin se on vähän, meillä voi mato lyhetä. Eikä me, mutta kun heitettiin sinne päin, niin aina vaan tulee. Kuulkaa, Jumalan toiminta on jotain, jossa hän on suurta ja me olemme sivutekijöitä. Sen tähden ei kannata tehdä itsestään kovin keskeistä ihmistä. Näitä on sitten kahdella tavalla toimivia, jotka on jollain lailla sidoksissa siihen, että mitä ihmiset sanoo. Kumpikin on pohjimmoiltaan sitä ihmiskunnian tavoittelua. Mä käytän, antakaa nyt tämän nyt anteeksi, kun mä oon tällainen epäturkulainen törppö. Mutta toiset on sellaisia, joista mä käytän termiä pöhö. Mä tuun siihen toiseen myöhemmin. Ja nämä niin sanotut pöhöt, Raamattuhan puhuu pöhöttyneisyydestä. He rakastavat saada kehuja ihmisiltä. Joo. No nyt kuitenkin Jeesus sanoi, että kuinka te voisitte uskoa, jotka otatte vastaan kunniaa toinen toisiltanne. Se on aina uskosta pois. Jos me haluamme, jos meillä on tarvetta saada kehuja ihmisille. Mä oon monta kertaa sanonut siitä, että kun on saarnannut, niin siinä voi olla kolmenlaista reaktioa. Voi olla niin kuin se Kajaanin mamma, joka tuhahti vaan, että huutaa vaan kovaa, mutta ei ole mistään kotosi. Ehkä ei se ollut ihan onnistunein kokous. Mutta ei sekään, kun kansa tulee taputtelee olalle, pastori puhui niin kauniisti. Mutta sitten jos jengi lähtee pihalle ja sanoo kiitos Jeesus, niin sitten se on onnistunut. Eiks niin?
ymmärtäkään, mitä mä ajan takaa. Joillain on tällaisilla ihmisillä, jotka rakastavat saada kehuja ihmisiltä, niin siinä on lähellä se, että on vähän iso toi niin sanottu ego, tämä oma minä. Toinen korinttolaiskirje 10. luku puhuu tästä ongelmasta. Ja siellä sanotaan tällaisella tavalla. Mä luen ensin jae 12. Sillä me emme rohkene lukeutua emmekä verrata itseämme eräisiin, jotka itseänsä suosittelevat. Ihminen, joka on tällä lailla tahtoo saada kunniaa toisilta ihmisiltä, hänellä on usein myöskin se tyyli, että hän alkaa suosittelemaan itseänsä. Sitten Paavali jatkaa jakeessa 18, sillä ei se ole koetuksen kestävä, joka itse itseään suosittelee, vaan se, jota Herra suosittelee. Ja tässä tämä asian ydin on. Ei meidän tarvitse suositella itseämme kenellekään. Mä muistan nuorena uskovana, sitä oli vähän katkera tuolla Niemisen Jarkollekin joskus, kun silloin nuoria tuli paljon seurakuntaa ja me oltiin kauhean innokkaita. Ja mullakin oli aina peukalo Raamatun välissä, että jos se sattuisi pyytää todistamaan. Ja sitten jos ei ollut hetkiin pyytänyt, niin rupesi jo närkästyttämään. Mitä ihmettä siitä närkästymään? Astu esiin silloin, kun Jumala suosittelee. Eiks niin? Mä sanon senkin, että mikään asia ei, jos se on Jumalasta, kaadu sinun kohdallesi siihen, että ihmiset ei havaitse sinun kirkkauttasi. Tai eivät näe sun lahjojas. Se ei koskaan jää siitä kiinni. Sillä Jumala alentaa ja Jumala korottaa. Eikö niin? Ei meidän tarvitse odottaa, että ihmiset havaitsisivat minun kykyni tässä. Havaitsi tai ei. Jos Jumala on ne havainnut, niin kyllä varmana olet esissä kohta. Et ehkä siinä paikassa, missä eivät havainneet sun kirkkautta, mutta jossain ainakin. Sitten on ihmisiä, joilla on, ei kukaan sitä suoraan sano, mutta pohjimmoiltaan on sellainen, niin kuin sillä Simonilla oli, joka oli hämmästyttänyt kansaa ja sanonut olevansa jotain suurta. Muistatte varmaan, se on Apostolien tekojen 8. luvussa. Ja nyt hän tulee uskoon. Ja kun hän on tullut uskoon, niin hänessä tuo sama vaiva edelleen näyttää toimivan. Täällä on hyvä paikka, tervetuloa, tai useampaakin. Niin, nyt hän tuo jopa rahaa apostoleille, että hän saisi olla hengellisestikin jotain suurta. Eikö niin? Ja edelleen hämmästyttää kansaa ihmeille ja kaikilla tämmöisillä. Siitä tuli tosi rankka sanoma Jumalalta, Pietarin suun kautta. Ja Pietari sanoo, menköön rahasi sinun kanssasi kadotukseen. Sinun sydämesi ei ole oikea Jumala edessä. Meidän täytyy ymmärtää, että Jumala on erittäin ankara tässä asiassa. Hän voi niin kuin, mitä mä sanoisin, hän voi suhtautua meidän heikkouksiimme hyvinkin armollisesti, mutta tämä asia on sellainen, mitä Jumala ei kattele. Jos ihminen
yrittää olla jotakin suurta. Siinä puuttuu silloin semmoinen, voisiko sanoa, kohtuullisuus. Roomalaiskirjeessä sanotaan tällä lailla, 12. luku ja 3. Sen armon kautta, mikä minulle on annettu, minä sanon teille jokaiselle, ettei tule ajatella itsestään enempää kuin ajatella sopii, vaan ajatella kohtuullisesti. Ei meidän tule odottaa olevamme jotain enemmän kuin me olemme. Parempi nähdä itsensä jopa vähän vähempänä kuin mitä olemme. Mutta joka tapauksessa olla kohtuullinen tässä asiassa. Kyllä mä, se on usein semmoinen nuoren uskovan ongelma tämä. Niin kyllä se mullakin tietenkin oli jälkeenpäin ajateltuna, ettei aina ollut ihan kohtuullinen. Ja ne odotukset ei ollut aina ihan kohtuullisia. Et luuli itsestään enemmän kuin on. Mutta onneksi Jumala kynii kukkosa. Ja kun tarpeeksi monta kertaa lyö pään petäjään, niin voi oppia jotakin. Joka tapauksessa me nähdään, että tämä oli yksi ongelma jo Pietarin aikana, että kaikki ei osanneet ajatella kohtuullisesti, koska heiltä puuttui se keskeinen asia, johon mä nyt tulen, ja sen nimi on nöyryys. Huomatkaa tämä asia. Jumalalla on kauhea työ saada meidät siihen, että me emme niinkään kysy, mitä ihmiset tästä ajattelee, vaan me kysymme, mitä Jumala ajattelee, ja ollaan tosissamme sen kanssa. Meidän suvussa on sellainen sanonta. Kun minun isoisäni oli, voi sanoa, maakunnan kuulu rakentaja siitä, että hän teki aina hyvin äärettömän tarkan työn. Hän antoi ennemmin urakan mennä pieleen, kun kulki jonkun talon ohi tällä lailla, että mä oon tuon rakentanut. Siis hän oli niin pedantti mies kaikessa, että sai vaikka tulla tappioon, kunhan se on hyvin tehty. No sitten siitä syntyi sellainen meidän perheen keskeinen sanonta, kun jotain, mitä vaan tehdään, niin kysytään sitten, mahtaisiko Vilho hyväksyä tämän. Vilho oli se isoisä. Ja se sitten, jos se pystyttiin sanoa, että no eiköhän Vilhokin tämä jo hyväksyisi, niin sitten se oli jo hyvin tehty, eikö niin? Niin nyt me voidaan tämä sana Vilho korvata Herra-sanalla. Eikö niin? Koska hän on mestari, hän tekee kaikki todella viimeisen päälle. Niin meidän tulisi aina kysyä sitä, että mahtaako Herra hyväksyä tämän? Onko tämä nyt niin tehty, että Herra hyväksyisi tämän? Ja silloin kun näin ajatellaan, niin tiedättekö, siinä niin kuin väistämättä syntyy nöyryyttä. Kun sitä asiaa alkaa niin kuin miettiä, että onko mä nyt todella tehnyt tämän niin, että Herra täysin tämän hyväksyy. Täällä sanotaan tällä lailla, että Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon. Ja sitten sanotaan, nöyrtykää siis Jumalan väkevän käden alle, että hän ajallansa teidät korottaisi. Ja nyt tullaan siihen toiseen asiaan, että etsiä sitä kunniaa, mikä tulee Jumalalta. Eikä sitä, mikä ihmisiltä. Se, että me pystymme hylkäämään sen kunnian, mikä tulee ihmisiltä, eikä yhtään tavoitella sitä, eikä haikailla sen perään. Niin, ja tehdä kaikki niin kuin Herralle, niin kuin sana sanoo. Ja joka on vähässä uskollinen, pannaan paljon haltijaksi, eikö niin Kirjaimattu sano? Niin se on niin, että Jumala korottaa ja Jumala alentaa. Ja meidän pitää tämä ymmärtää. Ja jos me itse itseämme aletaan korottamaan, niin pudotus on rankka. Kyllä. Se on väistämättä rankka. No niin.
Sitten on toisella lailla ihmisten kunniasta kiinni olevat, jotka on täysin erilaisia ulospäin kuin nämä niin sanotut pöhöt. Ne on ne vähättelijät, itsensä vähättelijät. Se on ihan sama asia kuin tuo edellinenkin. Koska silloinkaan ei ajatella kohtuullisesti. Ja silloin saatetaan, jos Jumala on jotain antanut, niin turhentaa peräti Jumalan työtä. On paljon ihmisiä, jotka odottavat aina, että saisivat ihmisiltä positiivista palautetta. Aina kysellä, että mitenköhän meni ja niin edelleen. Niin, miten meni? Kun on parhaansa tehnyt Herralle. Niin miten sitä kyselee sitten, mitä Liisa tai Matti on mieltä siitä asiasta? Eiks niin? Mutta se on sittenkin sitä samaa salattua ihmiskunnian tavoittelua. Sekin, jos me joudumme tämmöiseen. Olemme silloin ihmisistä kiinni. On ihmisiä, jotka ei... Jos ei sellaista koko ajan sellaista pönkitystä ja rohkaisua tule, niin ei tee sit mitään seurakunnassa. Ja mun mielestä se on outoa. Eikä vaan mun mielestä, vaan sanankin mielestä. Rohkaisua tarvitaan, mutta täällä sanotaan tällä lailla hyvin rajatusti, miten sitä tulee käyttää. 1 Tessalonikalaisten 3. Sanotaan, että me lähetimme Timoteuksen veljemme ja Jumalan palvelijan Kristuksen evankeliumissa vahvistamaan teitä ja rohkaisemaan teitä uskossanne, ettei kukaan horjuisi näissä ahdingoissa. Siellä oli erityinen ahdingon aika. Ja silloin siihen kuuluu rohkaisu. Daavidilla oli äärimmäisen vaikea vaihe. Niin Joonatan tuli häntä rohkaisemaan Herrassa, sanotaan sanassa. Rohkaisua tarvitaan silloin, jos on joku erikoistilanne. Joku sen sorttinen taistelu, missä sitä tarvitaan. Täällä sanotaan näinkin, että rohkaiskaa alakuloisia. Että kun ihminen on joutunut jotenkin semmoisen masennuksen valtaan, niin kyllä sitä tuleekin rohkaista. Mutta eikä kukaan ole koko ajan niin alakulossa, että täytyy joka päivä rohkaista. Koska silloin se jotenkin, se on niin kuin niin ihmisestä kiinni. Ja se vie juuri sitä uskoa alaspäin. Eiks niin? Jos me korotamme itseämme, se vähentää meiltä uskoa. Koska se siinä Jeesus vähenee ja me lisäännymme. Kun sen sijaan, jos meillä on todellakin niin päin niin kuin pitäisi, että Kristus kasvaa meissä ja me vähennymme, niin uskokin kasvaa. Mutta myös toisinpäin on tässä, niin kuin sanoin, että mitä enemmän me tarvimme ihmisiltä sellaista pönkitystä, sitä vähemmän meillä on uskoa. Eikö niin? Rohkaiskaamme silloin, kun ihminen on sen tarpeessa. Mutta jokaisen tulisi oppia seisomaan itse. Uskovan tulisi oppia semmoisen oikeaan riippumattomuuteen. Ei ylpeään riippumattomuuteen sillä lailla, että me viisveisataan ihmisten mielipiteistä. Mutta silti, ihmistenkö suosiota minä nyt etsin vai Jumalan sanoo Paavali? Vai ihmisillekö pyydän olla mieliksi? Jos minä vielä tahtoisin olla ihmisille mieliksi, en olisi Kristuksen palvelija. Ole tällä paikalla, missä minäkin seison aina, niin kyllä tässä aina joutuu sellaisiin kiusauksiin, että ajattelee
sitäkin, että mitähän tästä seuraa, jos joutuu sanomaan jotain vähän vahvempaa. Ja kuinka paljon ystävä vähenee. Mutta Jumala on siunannut minua sellaisella lahjalla, että yksi mutteri on pudonnut päästä. Ja minä en niin kauheasti välitä, mitä te sanotte. Vaan yritän kelvata Jumalalle. Että mä kysyn, että mitä hän, kun mä oon jonkun asian tehnyt, niin hyväksyisikö hän Toni tämän? Tai Reijo. Ei vaan hyväksyisikö Jumala tämän? Se on se kysymys. Me teemme asiat Herralle eikä ihmisille. Ja voi sanoa näin, että jos Jumalalta tulee meille kunnia, jos tulee sitä korotusta, jos mä nyt sanon näin. Vaan se niin on, että Jumala korottaa jotkut ihmiset. Niin että sanotaan nyt vaikka se Joosua, joka oli Mooseksen palvelija. Ei hän ollut johtomies. Hän oli Mooseksen palvelija. Mutta tuosta palvelijasta tehtiin se johtaja. Jumala korotti. Ajatellaan Elia ja Elisaa. Elisa lähtee seuraamaan Eliaa. Hänen ensimmäinen tehtävänsä, niin kuin olette varmaan huomanneet Raamatusta ja kuulleet saarnoissa, oli kaataa vettä Elian käsille, että hän sai pestä kätensä. Silloin kun Elia kutsui, tai Jumala Elian kautta tämän Elisan täysaikaiseen Jumalan palvelemiseen, niin tuskin hän ajatteli, että mun tehtäväni on kaadella tässä vettä. Mutta Jumala vei tähän kouluun. Sillä, joka on vähässä uskollinen, pannaan paljon haltuunsa. Ja kuulkaa, se sitten kauniisti näkyy koko ajan tuon Elisan elämässä. Kun sitten tulee se aika, että Elia pitää lähteä tästä ajasta pois ja hän sanoi, että Jumala on kutsunut minut, oliko se ensin Beetteliin, niin Elisa heti, että minäkin tuun sinne, ei jää sinä nyt vaan tänne. En mitenkään voi jäädä. Miksei hän voinut? Koska piti kaataa sitä vettä. Tulihan siellä nyt Elialla siellä Beettelissäkin kädet likaiseksi. Hänen tehtävä oli kaataa vettä. Aika järjettömältä tuntuva, mutta se oli koulutusta. Tiedä se, että samalla kun Jumala käyttää meitä, samalla hän kouluttaa meitä. Me ollaan elinikäisessä koulussa. Ja meidän tätä luonnetta hiotaan, jotta Jumala voisi meitä enemmän käyttää. Sitten oltiin jo menossa Jerikoon, niin eikö Elisa sinnekin tuppaa mukaan ja sanoa, että en mä jätä sua. Jää sä nyt vaan tänne. Enkä jää. Mä lähden sun mukaan. Kädet voi likaantua. Tai Jordanin tuolle puolelle lähdettiin. Niin edelleen se änkee mukaan. Ja hän halusi vaan tehdä sen tehtävänsä hyvin. Sitten Elia kysyi, että mitä voi tehdä hyväksesi. Sillä nyt minut otetaan pois. Että saisin kaksinkertaisesti sen hengen voitelun, mikä sinulla on. Oli sillä uskoa silti. Jos näet, miten minut otetaan pois, niin se tapahtuu sinulle, ja niin se näki. Ja Raamattu kertoo, että Elisa teki tuplamäärän niitä ihmeitä ihan täsmälleen kaksi kertaa enemmän kuin mitä Eli. Hän oli käynyt koulunsa. Ja hänessä oli se nöyryys syntynyt, että Jumala saattoi häntä korottaa. Ei hän ollut mikään, joka itseään mainosti, kun sitten oltiin kolmen kuninkaan kanssa sotaretkelle, ja siellä oli Juudan kuningas ja Israelin kuningaskin, niin Elisäkin oli mukana, mutta ei sitä mitenkään noteerattu. Siellä sitten tarvittiin Jumalan ihmettä, kun vesi
huolto petti pahasti ja tarvittiin vettä, niin etsittiin sitten jotakuta, joka saisi rukouksella sen veden syntymään. Niin joku kysyi, onko täällä edes ketään profeettaa. Ajatelkaa, Elisa oli koko ajan siellä mukana ja hän oli tehnyt valtavia ihmeitä, mutta ei niistä puhuttu. Hän oli tuntematon mies siellä, joku vaan tietysti, no täällä on se Elian palvelija Elisa. Ja hänet kaivetaan esiin ja hän rupeaa sitten pyytää kanteleen soittajan niin, että henki laskeutui hänen yllensä. Ja sitten hän profetoi, että tehkää kuoppia, että yöllä ne täyttyy vedellä. Ja niin tapahtui. Ihmeellinen tämä asia. Jos Jumalalta tulee meille kunniaa ja korotusta, niin sitä tulee juuri niin paljon, että juuri sillä me tuotamme kunniaa Jumalalle. Eikö niin? Elisakin tuotti kunniaa Jumalalle sillä korotuksella, mitä hän oli Jumalalta saanut, eikä itsellensä. Missään ei ole Elisan patsasta, menkää Israeliin katsomaan. Roomalaiskirjeessä annetaan tällainen hieno ohje, mä oon monta kertaa pysähtynyt siihen ja ihan liikutuksen vallassa lukenut tämän kohdan. Roomalaiskirje, toinen luku, jake 6-7. Ja Jumala, joka antaa kullekin hänen tekojensa mukaan, niille, jotka hyvässä työssä kestävinä etsivät kirkkautta, kunniaa ja katoamattomuutta, iankaikkisen elämän. Kyllä sitä Jumalan kirkkautta silti sitä tulee etsiä. Ei saa tyytyä siihen, että minä matomatkamies maan tässä vaan. Ja olen takarivissä aina ja mieluummin vielä sielläkin verhon takana. Ja mä astua esiin. Kun helluntaipäivä koitti, niin ne eivät menneet mikään takariviin. Ne astuivat esiin. Eikö niin? Se oli se aika. Ja se edellyttää sitä nöyryyttä. Jaakobin kirje 4:10, sitten mä alan sanoa kohta aamenen tässä ja päätän. Siellä sanotaan tällä lailla, nöyrtykää Herran edessä, niin hän teidät korottaa. Juuri se tekee meistä uskon ja Jumalan ihmisiä, jos on Jumalan suunnitelma se. Kiitos Jumalalle. Usein me ajattelemme näin, niin kuin Jeesus kehotti rakentamaan kalliolle, eikä hiekalle. Niin, se on niin nurinkurinen tapa. Kun yleensä ajatellaan, että rakennuksen pitäisi kohota ylöspäin. Mutta voidakseen luoda sen perustuksen, onkin kaivettava alaspäin. Eikö niin? Rukoillaan. Herra, me ollaan tässä sun edessäsi ja me pyydetään, että me ei oltaisi sellaisia ihmisiä, jotka on jotenkin Jumala ihmisten suosion tai kunnian tai heidän mielipiteittensä ja olalle taputusten etsijöitä, Herra kallis, vaan voitaisiin olla aidosti Jumala sinun palvelijoita niin, että Herra olisi sitten vähässä tai paljossa. Niin Herra, me aina kysymme sitä yhtä ja ainutta asiaa, mitä Jumala sinä sanot tästä. Onko tämä nyt tehty sillä tavalla tämä asia, kun sinä halusit? Herra, se on valtava asia, jos saa tehdä asioita niin kuin sinä olet neuvonut, suunnitellut ja opastanut. Niin se on jotain kestävää. Se säilyy vuodesta toiseen. Se ei koskaan tuhoudu. Siinä on jotain sellaista iankaikkisuuden silausta. Herra,
se on niin kuin pylväs konsanaan. Jeesus, me ylistämme sinua ja Herra, auta myöskin niitä ihmisiä, jotka väärin vähättelevät itseään, ymmärtämään, että loppujen lopuksi on pelkoa siitä, mitä ihmiset sanoo. Ja että hyväksytäänkö mä ja pärjäänkö mä ja osaanko mä tämän ja niin edelleen. Herra, sinä et koskaan vaadi meiltä mitään sellaista, mihin sinä et antaisi myöskin kykyä, taitoa, voimaa ja kaikkea sitä, mitä sen asian suorittamiseen tarvitaan. Siksi kaikkein heikoinkin, kaikkein vähäisin, kaikkein huonoimmaksi itsensä kokevakin voi tehdä Jumalan tekoja, voi palvella Herraa, kun vaan saa olla sinun ohjauksessasi. Olla sillä paikalla, mihin sinä kuljetat, Herra, silloin myöskin sinä toimit siinä mukana. Ja kyllä se niin on, että meidän toiminta on pientä verrattuna siihen, mikä se sinun osuutesi on. Ylistys ja kunnia sinulle. Aamen.